startti. Niin. Ainoa käynnissä. Suomies ei kyllä tätä palloa pidä koko aikaa, se on aivan. Se on ihan mahdotonta palloa pitää mukaan. Nyt tulee 2 tunnin tuolla. Näkyykö jättä? Mikä kiinni? Minkä se kelle nyt ei mennyt? Tuo. Hyvä Jarmo! Hyvä Veli! Niin sulla on. Onko näkynyt Ulla? Häh? Menikö se sinne? Ei, Spider-Man meni sinne. En mä nyt ainakaan vielä näin. On saattanut kyllä mennä. Kyllä se meni varmaan. Vili! Hienosti oot vauhissa! Hyvä Jarmo! Jaa, sulla on hyvä peesi! Pidä se! Hyvä Ulla! Hienosti menee 2.15 vauhissa! 2.15 vauhissa! Hienosti oot taulussa, hyvin menee, 7 kilsaa jäljellä. Nämä imeskelet mennessä. Hyvä, hyvä. Älä mennä vaan reippaasti. Arvo! Kyllä jaksaa vielä hienosti, 7 maalia.
Imeskele noita sinne mennessä. Hyvä, anna mennä vaan. Hyvä, hyvä. Vili meni minuutti sitten, et oo paljon jäänyt, anna mennä vaan. Kai tuotte. Jämstä. No niin just. Ei oo pitkä matka. Ei oo pitkä matka, ei oo. Ties Jämsänvesillä kaloja löytyy. Ja ne on siellä oli nämä uistelukilpailut, niin kyllä ne sanoo, että sieltä tuli. Mutta mä en ihan tarkkaan. Hyvä Ulla! 2.15 vauhissa. 7 kilometriä maaliin. No niin, anna mennä vaan. Joo, ne siellä on Päijänne. Nyt tässä suoran päässä. Tossa ton musta raita sen takana. Hyvä Vili! Reilusti alle 2 tuntiin! Kilometri matkaa! Jaksaa! Ota vielä tosta pikkusen! Kyllä menee! Anna sille täällä. Kilometri maaliin ja sä kerkiät 20, jos sä haluat. 7 minuuttia on aikaa. Purista vaan! Tosissasi sä pääset helposti alle 2.15. Anna mennä vaan! Kilometri maaliin! Niin vähän on. Ja pitää paikkansa, se on GPS:llä mitattu. Yksi. Kirsi Isoa. Ja sitten maalissa 1203. Numero kuuluu Esa Huovilalle, on Joko urakka takana, samoin 1543. Tuomas Laitinen. Sitten 2200 maalissa Tuomas Tuohinen. Ja seuraavaksi maalina ylittää 1219 numerolla. Hyvä Jarmo! Jonne Hytön. Väsynyt, mutta onnellinen. Seuraavaksi maaliin. Hän on Tommi Maratonin maaliin. Jenni Meriläinen. Urakka on ohi, onneksi olkoon. Sitten 2268 vauhdikkaasti maalilinjan yli Anssi Viini. Valitettavasti 1330. Niin ikään maalissa Laura Kananen. 502 tulee täydentämällä tuolta maaliin. Sitten vuorimaratoninta seuraavaksi maalilinjan ylittää numero 1200. Henna Riitta Huotari. Ja sitten 1425. Pauliina Kokkonen. 2095 maalissa seuraavana Karoliina Sirviö ja sitten taas iso joukko sekä Rantaraitin että puolikkaan joukko.